Vaikka, anteeksi paljon kauan. Eli tää on vaan tämmönen höpöttelyvideo. Mä kerron missä mä olen ja mitä täällä nyt kuuluu. Ja toi biisi on siis Sanni Vahinko, jos haluatte katsoa YouTubesta. Niin, eli mä kerron missä mä oon ja mitä mä täällä teen ja miksi. Eli mä oon mun mummin kanssa nyt niinku matkalla. Me tultiin tänne mikä tää on? Humppilaan. Niin, joo, Humppilaan. Ja mä telttailen mun kaverin kanssa täällä. Ja joo. Niin, ja mitä mulle kuuluu? Mulle kuuluu kuullakin tosi hyvää. Mä ehkä kuvaan kans sitten 27.7. videon. Me ollaan viikossa ehkä, en mä muista. Ollaankin silloin viikossa, koska mulla on synttärit 27.7. Te voitte sitten onnitella vaikka kommenteissa. Ei oo pakko. Ja toivottavasti mä saan uusia subaajia. Mä toivon oikeesti niin paljon, että mä saan lisää subaajia, koska mä oon niin pikkunen kanava, että mulla on vaan 8 subaajaa. Ja mä toivoisin, että subaisitte, tykkäisitte ja kommentoisitte. Mut tykätkää! Please! Mä toivoisin oikeesti niin paljon, että te subaisitte ja te toivoo mitä videoita mä teen. Mä voin tehdä storytimea, mä voin tehdä jotain aihevideoita, mä voin tehdä pelivideoita, mä voin tehdä petsivideoita, mä voin tehdä ihan mitä vaan. Mut ei nyt silleen, että mä kuvaan itseäni. Ei. Niin. Mutta me nähdään seuraavassa videossa.